Oravaan kaikkia. Tässä sitä ollaan. Kuten vähän jo tuossa viime vlogissa vähän lupailinkin, niin, tai no sanoin, että yritän ainakin saada tämän, niin kuin tämän vlogin nyt aikaiseksi. Elikkä siis, tää on nyt sitten taas tässä, elikkä siis ei ainoastaan vaihdu vuosi, vaan vaihtuu myös vuosikymmen. Ja tota noin, mä ajattelin, että mä tässä vlogissa vähän niin kuin kävisin läpi tätä nyt viime vuosikymmentä vähän hienommassa vaatteessa ja Iron Maidenin paidassa, jonka sain itse asiassa joululahjaksi tossa. Mut joo, mä justiinsa mietin tässä, että mistä mä aloittaisin, niin aloitetaan vaikka siitä, että vaikka tästä mun nyt tästä opiskeluelämästä, elikkä siis mä aloittaisin siitä, elikkä siis no opiskeluissahan on varmaan tapahtunut varmaan isoimpia muutoksia tässä niinku mun elämässä, elikkä siis tuli tää, elikkä siis yläaste, vihdoinkin pääs sieltä tai pois, se oli niitä, jota tapahtui jo vuosikymmenen alussa, elikkä siis 2011. Sitten tuli lukio, 3 vuoteen käyty, ja nyt ollaan sitten yliopistossa. Ja tota noin, opiskelujen suhteen varmaan se on siten, että ainakin nyt ensi vuosikymmenellä pitää nyt jokin tutkinto saada. Jos ei tule nyt tästä fysiikasta, niin ainakin sitten jostain alasta mä haluan kuitenkin saada tutkinnon niin kuin, tota noin, ulos. Lost niin kuin, tota noin, vielä tämän vuosikymmenen aikana. Saa nähdä, että mitä se tulevaisuus tuo tullessa. Että toivottavasti mä saan jotakin opiskeltua, niin kuin, jotakin opiskelua valmiiksi. Niin kuin, no, te tiedätte, mitä mä tarkoitan. Tässä niin kuin ensi vuosikymmenen puolella sitten, että mä toivon sitä, että se ainakin toteutuisi, että joku opi, jokin niin kuin tutkinto mulla olisi tämän ylioppilastutkinnon lisäksi. Mutta joo, se on ollut kyllä mielenkiintoista tämä niin kuin tämä opiskelu on ollut niin kuin tässä vuosikymmenessä, että se on tosi se, että sekin meni yllättävän nopeasti se lukiokin, kun miettii silleen jälkikäteen, että se oli vähän niinku silleen, että lukio alkoi, lukio loppu. Sitten minäpäs siitä armeijaan nyt. Lukion jälkeen tosiaan menin armeijaan. Ja siellä mä en tosiaan ollut kuin vaan 1,5 vuotta. Eli se ei ollut kauhean iso osa. Sä et, se oli jotain semmoista noin 20 osaa tästä vuosikymmenestä. Et tosiaan se oli tosiaan Intion ja siitäkin on jo 5 vuotta. Kun se päättyi se inttikin silloin, niin on se aika mennyt oikeasti tosi nopeasti. Ja tämä vuosikymmen on tosi nopeasti myös mennytkin niin kuin omalta osalta. Ai että. No, mitenkäs sitten muuten, vaikka niin kuin tälleen. No otetaanpa sitten tämä työt, niin kuin silleen, että mitä mä oon niin kuin ennen niin kuin ehkä ollut niin kuin kesätöitä on tehnyt enimmäkseen vaan, että mä oon, tai no sanotaan, että mä oon ainoastaan tehnyt kesätöitä niin kuin tässä vuosikymmenen aikana. Ja mitä ensi vuosikymmenellä sitten toivon on niin kuin työelämässä. Niin kuin te sanoin, no, että ainakin jonkun alan tutkinnon haluan jossain vaiheessa. Ja tota noin, sit ajattelin, että varmaan, että joku varmaan pysyvämpi työpaikka. Vielä tulee varmaan näitä kesätöitä tulee vielä tehtyä, mutta joku semmoinen, että voisi jossakin vaiheessa vaikka ehkä tehdä niin kuin jopa vuodenkin verran töitä, olisi ihan mukava tehdä jossain vaiheessa elämää. Et toivottavasti se tulee niin kuin tuossa ensi vuosikymmenen puolella sekin homma. Ja tosiaan, kuten sanoin, mä oon tehnyt enimmäkseen kesätöitä vaan nyt tällä vuosikymmenellä ja nekin on ollut periaatteessa vaan pelkkää siivosta. Oli mulla 2 viikkoa myös tuota varastotyötä, kun oli tämä kesätyöseteli vielä. Mulla oli vielä yhden vuoden oli vielä se homma vielä. Mutta sen jälkeen siinä niinku sitten välissä ei ole ollut mitään. Niinku, kuku ei kunnolla löytänyt. Tai, no pistän tämän nyt oman laiskuuden piikkiin. Et, en jaksanut etsiä. Tänä vuonna yritin hakea tosi moneen paikkaan, mutta en päässyt mihinkään ja piti sitten opiskella sitten se kesä. Mut joo,
ensi vuosikymmenellä toivon, että tekisin lisää töitä. Tai vielä jatkossakin, että ei missään vaiheessa lähtisi niin kuin työelämästä ihan näin helpolla olla minnekään vielä. Se on ainakin yksi semmoisista isosta tavoitteista, että voisi tehdä jossakin vaiheessa jopa vuodenkin verran töitä niin kuin ensi vuosikymmenen aikana. Sitten varmaan voisi mennä tähän matkusteluun, miten mä oon nyt matkustellut tässä. Ja tämä vuosikymmen on ollut oikeasti aika lailla semmoista, että joko niin kuin täällä Suomessa on tullut matkailtua enimmäkseen, tai jos on mennyt ulkomaille, niin parhaimmat ulkomaan matkat on ollut ehdottomasti jenkkireissu, siis 3 viikon jenkkireissu, se oli aivan mahtava. Se oli kyllä semmoinen, se oli yksi isoimmista unelmista kyllä. 2013 se kesä oli yksi parhaimmista kesistä. Mä muistan sen vielä, kun mä tein silloin vlogiputkeen. Kyllä silloin. Jotka mun vanhemmat katsojat varmaan vielä muistaakin. Mulla on itse asiassa vielä ne vlogit tallella tällä kanavalla. Joo, se oli... Siis se jenkkireissu oli kyllä tosi siisti reissu, siis mä muistan sen aina. Mä en tuu ikinä unohtaa sitä reissua. Yksi parhaimmista reissusta, ellei jopa paraskin reissu. Voin ihan valehtelematta sanoa paraskin reissu. Sitten tuli käyty Britanniassa 1 viikko, kun silloin, oliko se 2015, alkukesästä käytiin siellä. Sekin oli oikeasti tosi mahtava reissu. Oltiin viikko siellä, oltiin koko perheen voimin, porukat ja mun veli. Oltiin tosiaan myös, me niin kuin oltiin siinä sellaisessa porukassa, että minä, veli ja porukat oli siinä ja myös mukana. Se oli aivan mahtava reissu, siis mä edelleenkin muistan sen, se oli tosi upea reissu. Hyvin jäi muistiin se reissu. Mitäs muissa tuli käytyä? No, Euroopassa on tullut käytyä sitten siinä, Puolassa on tullut oltu vähän sen aikaa, ja sitten on 2 viikkoa on ollut tuolla Tsekissä, mut mä en ole ollut silleen niinku Tsekissä silleen peräkkäisinä viikkoina, vaan ollut yhden viikon ja toisen viikon 2017-2018 vuosina. Kun isä oli silloin töissä siellä, niin päästiin välillä siellä käymään niinku viikon verran siellä. Niin se oli oikeasti tosi mukava reissu. Siis se oli niinku semmoinen reissu, että ne oli kyllä mukavia reissuja kumpikin. Mulla jäi varmaan paremmin mieleen tää 2018 reissu, kun tuli käyty siellä vielä siellä Krakovassa. Pikkumutka ja sitten tuossa Prahassa. Mä oltiin yksi viikko, siis se toinen viikko oltiin vaan, siis se eka viikko oltiin vaan niinku ihan vaan siellä siellä Ostravassa pelkästään, mutta tokassa viikossa tuli käytyä vähän muuallakin. Sitten tullut varmaan tämmösiä yksittäisiä haaparantareissuja tehtyä, mutta Suomessa on tullut myös vähän niinku kierreltyä tätä Suomen maata vähän muutakin, että on tullut käytyä vaikka jouluristeilyä tekemässä ja sitten Lapissa on tullut käytyä parisen kertaa, tai 2010 käytiin ihan kunnolla Lapin reissu, että mentiin tuonne maailman pohjoisimpaan kaupunkiin. Mä en yhtään muista, mikä sen nimi oli. Hitto, mä en oikeasti muista sitä nimeä. Mut joo, ei muista, mut se on siellä Norjassa päin, että se oli semmoinen mielenkiintoinen kokemus. Tehtiin semmoinen, oliko se 4 päivän reissu tuli tehtyä siellä ja sitten viime vuonna kesällä niin tehtiin äidin kanssa semmoinen pikku visiitti tuolla Kalajoella ja sitten vielä porukoiden kanssa käytiin vielä viikon verran vielä tuolla Levillä. Nekin oli oikeasti tosi mukavia viikkoja. Niissäkin paikassa kyllä aika vierehti nopeasti. Me oltiin vaan Kalajoellakin vaan 2 päivää. Niinku äidin ja sen koiran kanssa. Ja
Muuten kävästiin tosiaan tuolla, mä tosiaan sitten viikon perään käytiin sitten siellä Levillä silloin 2018. Muistaa, tosi hieno no, paikka oli silloin ja tosi mukava viikko oli siellä. Ja nyt kun puhutaan tästä 2018, niin täytyy sanoa varmaan, että 2013 ja 2018 on ollut ne parhaimmat kesät, mitkä mä itse henkilökohtaisesti muistan. Koska 2013, kun mä tein sen blogiputken ja oli se jenkkireissu ja kaikkea muuta niin kuin tällaista, tai taisin Kuustukissakin käydä silloin. Joo. Ja se oli mukava kesä se. Ja sitten tää 2018 oli siitä mukava kesä, kun vaikka mä olinkin niin kuin kesätöissä silloin, no, niin mulla oli varmaan, mä en ole koskaan sanonut sille tätä, mut vaikka olikin vähän niinku semmoista, vähän niinku, voisiko se nyt sitä sanoa vähän niinku semmoista läppä niinku heittoa niinku välillä siinä täällä, mut mä oikeesti muistan sen toisen kesätyöntekijän, se oli yksi parhaimmista tämmöisistä niinku kanssa kesätyöntekijöistä, minkä kaa mä oon ikinä työskennellyt. Se oli tosi hienoa. Enkä tietenkään yhtään väheksy 2016kaan niin sitä kesätyöntekijäporukkaa, mikä oli silloin. Se oli vähän kyllä hauskaa, kun meitä oli aluksi kaksi miestä, sitten oli hirveä määrä naisia. Mä en muista, kuinka monta naista me siellä oli, mutta niitä oli melkein suuri osa niistä kesätyöntekijöistä. Ja sitten kun se yksi mies lähti tosiaan lähti jo kesäkuussa, se tosiaan, silloin oli vaan työsopimus kesäkuuhun asti, niin meikäläinen itsekseen siellä lanaisten kanssa joutunut vähän kasvattamaan hiuksia sen takia. Silloin, no ei vaiskaan. Tämä on ollut oikeastaan mun yksi tämän vuosikymmenen niin kuin juttu tämä on ollut tämä. Mulla pitkät hiukset ja varmaan tulee nyt jatkumaan tässä ensi vuosikymmenenkin ajan ja en osaa sanoa, että leikkaanko mä tätä sitten ollenkaan tai muuta. Mut joo, taisin eksyä hieman aiheesta, mut joo, se 2018 kesästä muutenkin voisi sanoa, että se oli tosi hieno kesä sen takia, koska mä tosiaan pinin sitä sarja- ja leffakesää myös samalla, eli siis mä kattelin myös näitä Netflixistä. Siis sarjoja ja elokuvia tuli myös katsottua. Se oli hieno kesä. Tää 2019 tää HBO-juttu, nyt kun puhutaan niin kuin näistä leffa- ja sarjakesistä, niin se vähän floppas mun mielestä. Silleen, se vähän niin kuin loppuu kohden vähän niin kuin silleen, että mulla loppu pikkasen ideat siinä. No okei, kyllä siinä Netflix-jutussakin kävi vähän silleen, että loppui ideoita kesken. Tai sitten mä vähän vaan niin kuin improvisoin jotakin niin kuin silleen, että se meni vähän semmoiseksi. Mut tuli tosiaan pidetty nyt leffakesiä, kun muutin tosiaan omille tähän kämppään, missä mä oon asunut kohta 4 vuotta. Elikkä siis omillain muuttokin on tosiaan tapahtunut tässä se nyt tämän vuosikymmenen aikana. Se mikä ei ole tapahtunut tämän vuosikymmenen aikana ja mitä mä toivon, että nyt tapahtuisi tosiaan, nyt kun otetaan näitä pienempiä juttuja tässä, niin parisuhdetta. Mulla ei ole vieläkään parisuhdetta. Mulla on ollut semmoista niinku säätöä niinku tässä ollut liikkeellä, mutta ei ole vielä kehkeytynyt kunnollista parisuhdetta. Ja mä toivon, että nyt vihdoinkin tämä ensi vuosikymmenes olisi se, että vihdoinkin tulisi se parisuhde meikäläisenkin elämään. Että ei tarvitse sitten elää yksinäisenä karjuna sitten tässä se kaikkea muuta. Jees. Olisiko mulla ollut muuta niin kuin tähän, niin kuin, että mitä ensi vuosikymmeneltä? Ai niin, mä unohdin siitä matkustamisesta muuten tosiaan mainita, että mihinkähän maihin mä voisin muuten vielä matkata nyt tässä ensi vuosikymmenen aikana. Ja mulla on itse asiassa tällä hetkellä 2 tavoitemaata. Ensimmäinen maa on Kanada. Siellä mä haluaisin käydä joskus. Se on jotenkin semmoinen, että siellä ei ole tullut vielä käytyä sinne ehdottomasti. Niin pian kuin mahdollista, niin kyllä lähden sitten sinne. Ja toinen maa on Japani. Se on
se on myös semmoinen maa, missä mä haluan ehdottomasti käydä vielä jossain vaiheessa elämää. Ihan vaan justissa sen kulttuurin takia. Siis japanilainen kulttuuri on oikeasti tosi kiehtova kulttuuri. Siis mä muistan, mä tein muuten itse asiassa lukiossa semmoisen, mä en muista, onko mä selittänyt tämän aiemmin, mutta mä tein tosiaan semmoisen, piti tehdä maantieteen yhdellä kurssilla, piti tehdä semmoinen maan esittely. Ja se oli semmoinen, että semmoinen paperiesittely sitten maasta, että ei tarvinnut esittää ihan luokaneensa, mutta semmoinen maasta piti tehdä semmoinen pieni tutkielma maantieteessä, niin mä tein Japanista. Japani oli semmoinen valtio, minkä mä halusin ehdottomasti tehdä, että se oli semmoinen, että mua on ainakin, ja mua on jotenkin niin kuin tosi paljon kiehtonut tuo japanilainen kulttuuri ja kaikkea muuta tällaista. Ehdottomasti ensi vuosikymmenen aikana Japanin reissu, sen mä haluan ehdottomasti toteuttaa, ja Kanadan reissukin tulee varmasti toteutumaan. Jees. Mä katson nyt tuota kelloa vähän, että onks mulla enää vielä muuta tähän, niin kuin, mitä mä ensi vuonna haluaisin tehdä. No ainakin se parisuhde mä sanoin. Noin sitä eteenpäin en uskalla sanoa mitään. Mut tota noin. Niin. Mitä, onko niinku, minkälaisia tavoitteita esimerkiksi vaikka leffojen suhteen? Mä oon tosi paljon nyt lisännyt niin kuin tässä vuosikymmenessä näiden leffojen katselun määrää. Et mulla on niin kuin tosi paljon lisääntynyt se, että tämä niin kuin nyt on alkanut kunnolla herätä tämä leffoihin kiinnostuminen ja niistä puhuminen. Se on ollut semmoinen yksi juttu. Ja tietenkin varmasti myös pelejenkin puolelta löytyy. Kun mä katson vähän tätä hyllyä, ei toi mun pelikokoelma kyllä mikä mun on isoin ole. Mutta kyllä toi on ihan semmoinen kelpo, että kyllä sitä on tullut varmaan nyt tässä vuosikymmenen aikana on kyllä pelailtu aika paljon erilaisia pelejä. Ja no, tietenkin kun on 18 täyttänyt, niin kyllähän siinä tullut myös vähän niin kuin semmoisia aikuistenkin juttuja tehty kyllä silleen, että joo, että on tää ollut oikeasti tapahtumarikas vuosikymmen. Mä voin sanoa sen, että tää on ehdottomasti tosi tapahtumarikas ollut tää vuosikymmen. Koska viime vuosikymmenestä mä en kyllä muista mitään, voin sanoa silleen, että ei ole niin kuin yhtä hienoa muistoa ei ole siitä vuosikymmenestä kuin mitä on tästä vuosikymmenestä ollut. Et tämä on ollut ihan niin kuin tapahtumarikas vuosikymmen, voin sanoa sen. Ja mä toivon, että tästä vuodesta, tästä nyt seuraavastakin vuosikymmenestä tulee tapahtumarikas. Vaikka tietenkin tässä se niin kuin vuodessa ei ole ollut tietenkään mitään niin kuin ihmeellistä, mutta mä haluan tehdä nyt vuodesta 2020, mä ehdottomasti haluan tehdä siitä nyt meikäläisen vuoden. Niin ehdottomasti sen mä aion toteuttaa. Se on varmaa. Ja vielä palatakseen vielä tulevaisuuden juttuihin, mä oon miettinyt, että mä pistäisin uuden kanavankin pystyyn. Ja tää kanava tulisi olemaan niinku arvostelupohjainen, eli siis elokuvien arvostelua totta kai. Ja myöskin peliarvosteluitakin olisi mukava tehdä jossain vaiheessa lisää, koska mä vähän niin kuin kaipaan tätä tumentsa-aikaa, kun tuli tehtyä näitä arvosteluita ja kaikkea muuta, niin mä haluaisin ehdottomasti niin kuin tehdä arvosteluja lisää. Mä ehdottomasti haluan leffoista tehdä arvosteluita, koska mulla on oikeasti joistakin noista elokuvista, mitä omista, mitä on nähnyt, niin mulla on tosi paljon sanottavaa niistä. Että Mä pistän tosiaan uuden kanavan pystyyn ja se tulee olemaan se arvostelukanava. Mä en tiedä, mikä sillä kanavalla vielä tulee nimeksi ja mä en vielä tiedä, milloin sinne tulee videoita, mutta toivottavasti mä saisin jo heti ensi kuussa jo, heti tässä tammikuussa jo jonkun arvostelun ulos sieltä. Ja tää pysyy edelleenkin blogikanavana, tää Tumetsa-kanava. Tää pysyy vielä blogikanavana ja saatan itsensä muistaa nimen, nyt kun tuli mieleen, että saatan muuttaa tän sitten Tumensa Blog-kanavaksi sitten tän kanavan. Mut aika näyttää. Katsotaan minkälaisia ideoita tää ensi vuosikymmen tuo tullessa ja mitä kaikkea siinä sitten tulee tapahtumaan. Ja sellaista. Mut tää on ollut tosi hieno vuosi ja tämähän on ollut itsensä vuosikymmen on ollut myös tosi hieno. Ja tämähän on ollut vuosikymmen, jolla on aloittanut niin kuin YouTube-videoiden tekemisen. Joskus silloin 2010 en tehnyt
no tosi semmosia englanninkielisiä videoita, mitä tuli hävettyä, ja se kanava on poistettu jo aikaa sitten, että sitä ei ole enää olemassa. Mut tosiaan, YouTuben puolella tuun ehdottomasti vielä jatkamaan videoita, että tää ei ole tosiaankaan loppu vielä meikäläisen osalta, vaan mä sanon, että tää on vähän niinku uuden alku meikäläiselle. Ja silleen, ei kai siinä. Ei mulla muuta varmaan nyt ole näihin nyt mitään niinku menneestä vuosikymmenestä tai tulevasta vuosikymmenestä ainakaan nyt tähän, että mulla ei ole mitään erityistä sanottavaa. Paitsi niin tietenkin se, mistä mä puhuin aiemmassa vlogissa, yksi juttu vielä ihan nopeasti. Se oli se, että mun musamaku on muuttunut raskaampaan suuntaan ja mä uskon, että se pysyykin siinä raskaampana. Että se ei tule varmaan ihan helposti muuttumaan sinne vanhaan sinne hip-hop-räppipuolelle tai muuten pop-puolelle. Varmaan tietenkin vaan semmoista iskelmäpoppia tulee vaan enimmäkseen kuunneltua näiden lisäksi, mutta räppiä ja pop, semmoista hip-hoppia ei tule varmaan kuunneltua enää niin paljon kuin mitä ennen. Että ensi vuosikymmenen mennessä tullaan taas kuuntelemaan sitä kunnon hard rock heavy metal musiikkia. Ja kuten sanottua, tää paita pystyy jo siihen vihjaamaankin, että minkälaista musiikkia on kuunnellut ja tuun kuuntelemaan jatkossakin. Mut joo, mäpä en enää pitkittää tätä videota enempää. Tää vlogi oli tässä, tää oli tosiaan vuoden viimeinen vlogi ja tän vuosikymmenen viimeinen vlogi. Kiitoksia oikein paljon teille, hienot katsojat. Ja nähdään tässä tosiaan ensi vuosikymmenen puolella ja sille. Jotenka siis ei muuta kuin tältä vuosikymmenen osalta, ta se on ensi vuosikymmeneen menee sitten moidoon.